Nyt pitää niinku tavallaan oppia, että tämmöisiä on ja ne on kaikki ihan ok. Että se on kyllä, mitä sitten kun pentukin tulee kotiin, niin kannattaa mahdollisimman paljon käyttää vähän siellä sun täällä ja joka paikassa esitellä polkupyörää ja muuta, että miten... ja roskalaatikot. Joo, siis ihan kaikki. Ja autoajelulla me viedään näitä tässä vähän sen, että no tietty sinne lääkäriin, mutta et muutenkin, että ne muutaman kerran olisi autossa. Ja että ei ole sit ihan outoja juttuja. Maha täynnä, niin sit voi leikkiä. Joo. Ottaako sulla ihan niskasta kiinni? Oho. Se on kuin painikehä. On se on. Tässä ei vaan tule kongia välillä. Nyt on uusi eräkohta. Joo, et tuu vielä syömään. Pennut voi syödä.